ollaan Helsingin ytimessä Fennia salissa ja kohta laitetaan ykkösellä sisään. Kyllä, ja tällä kertaa meillä on mukana huikea Elina Gustafsson. Tervetuloa. Kiitos. Mä en tiedä, mitä mä täällä teen, mutta mä oon tullut voittaa. Sehän nähdään. Meillä on jokaisella temppu ja me laitetaan ykkösellä sisään. Viivi. Joo, mun temppu on ihan tossa kulman takana. Voitais mennä katsoa, mikä se on. Pikkasen hävettää, kun se on niin helppo. No, mennään katsoa. Joo, eli ykkösen sisään. Just näin. No niin, täällä olisi tää meikäläisen tosi helppo temppu. Joo, anna siis, tulla vaan. Et sä, kun sä teet jotain teosta, operaa tai mitä ikinä, sitten se homma ohi, niin heitä tästä näin kynän vaan tonne purkkiin. Onpa helppo. Eikö se? No. Tää on joo tosi helppo. Osaas kysyä? Joo. Onko tää sähköpiano? Joo. Okei, joo. No on, sitten on tosi helppo. Vähän hävettää kyllä, mä voisin näyttää mun temppu, mutta se on kans tosi helppo. Onks? Mennäänkö siikaa? Joo, mennään. Mua hävettää kyllä etukäteen, mä pyydän anteeksi, mutta se on helppo. Easy one. Joo, eli täällä. Tää on kyllä tosi helppo, mutta hyvin arkinen silleen, että monestihan tulee, kun sitä käy hakemaan lusikan kahvia tuolta, sitä että maito pitää hakea tuolta, niin ei halua mennä ihan sinne pöydälle. Nakkaa tästä lusikan tuonne kuppiin ja hakee maidot tuolta. Helppo. Joo, tää on. Mut onks kauramaito? On. On, aina, mutta sit tää on helppo. Pien helpompi. Joo, mä sanoin, mä oon pahoillani, mutta tää on helppo. Yeah. Okei. Okay. Oliko sulla jotain? Easy one. On tietysti. Mennään tsiikaan. Onko se helppo? No, kaikki on helppoja. Joo, tää on kyllä naurettava helppo, mua hävettä. All right. Tää on helppo. Mä oon ollut kesätöissä joskus ja mä keksin hyvän kikan, miten nopeuttaa, kun ottaa asiakkaalta tilauksen vastaan, sitten heittää tämän menu siihen niin paikoille, sitten voi lähteä seuraavalle asiakkaalle, homma toimii. Kasvisruokaa? No itse asiassa tässä näyttää olevan mädätettyä munaa, se on vegaaninen, mutta mä vähän kyseenalaistaisin ehkä sen. Joo, no mutta kyllä tämä silti on helppo. Joo, on, joo, ei se sitä poista. Niin, tämä on helppo. Joo. Mitä, lähdetäänkö pistää ykkösen sisään? Joo. No niin, mennään. Let's do it. Ai niin, maito. Maito. Kuukkeli kepo. Ja se on siinä, kiitos. Oi oi, tulipa hyvä. Noin, se on valmista. Okei, eli mädätettyä munaa ja kuukkelikebappia. Noniin, mistä tää tulee? Oi, anteeksi! Oho. Mädätetty muna. Mä kerron keittiö. Oli helppo. Oli helppo. Oli jo törkeä helppo. Laitatteko ykkösellä sisään? Kaikki. Totta kai. Niin mäkin laitoin. Kaikki meni. Jossain vaiheessa. Miten oikeasti meni? Menikö ykkösellä? Meni. No ei ihan. No ei. Ei eikä ihan melkeinkään. Melkein. Niin mädätettyä munaa ja kuukkelikepo. Kynät loppu. Fuck. Ja ulkokakkaraa alkuun mädätettyä munaa ja proteiinimämmi ja valkoviini glögiä sitten jälkkäriksi. Laitetaan tulle. Että sellainen. Ai niin, maito. Eli mädätetty muna. Millä mädätysasteella se tulee? Oikein mätä. Tosi, tosi mätä. All right. No. Mä keskityn tuohon heittoolle. Nyt mä keskityn heittämiseen. Nyt loppu Pauliina nähdä läsykyksiä. Ja tuolla juomalla menette. Hyvä. Menikö se? No niin, otetaanko tulokset?
Kolme, kaksi, yksi. 120! Paljon? 26. Mitä? Et saa! Ei juma! Huijaatko sä? Hei. Herra Jumala! Hei. Tulin tänne voittamaan. 26. Nostetaan championin hei, käsi champion. Ylös. Kaikki kädet 26. Ylös. Tässähän paljon on. Paljon sä sait? 105. Saanko mä saat tätä 20? Henkilökohtainen voitto vihdoin! Mä sain paremmat. Ei laita ykkösellä. Nyt mä lähden. Nyt mä lähden. Hei, mennään. Hyvä Ellu.